Noin, tallennus päälle. Ja tosiaan niihin inputtikenttien käsittelyyn, mitä tänään aiotaan katsoa, niin niihin on kaksi erilaista periaatteellista tapaa. Katsotaan ne molemmat tänne. Ja tässä onkin jo vähän tuota koodia. Tätä testailin tuossa päivällä ennen tätä luentoa. Eli mä palaan tästä tämän sovelluksen käyntiin, mikä meillä oli viime kerralla jo työn alla. Muistatte varmaan, mihin jäätiin. Eli meillä oli tämä ostoslista sovellus, mihin tehtiin sitten se toiminnallisuus, että pystytään näitä klikkaamaan näitä listan juttuja yliviivatuksi ja takaisin, ja tehtiin sitten tämä laskurin kasvatus. Ja näihin molempiinhan me käytettiin sitä Reactissa tarjolla olevaa tämmöistä useState-hookia. Ja sehän toimi tällä tavalla, että meillä on tässä tämä app-komponentti, mikä on tässä tämän koko sovelluksen niin sanottu juuri-komponentti, mikä renderöi kaikki muut komponentit. Niin täällä käytetään tätä useStateä. Ja sen paluarvot tarjoaa kaksi paluarvoa. Sieltä tulee tämä tilan arvo. Oho, eikö jako ole päällä? Ei, no niin, hyvä kun huomasit. No niin, aloitetaanpa alusta. Eli tässä on tämä meidän sovellus, mikä viime kerralla rakennettiin. Ja mehän tehtiin tänne tämä laskuri. Ja sitten tehtiin nappi, jolla sitä laskuria kasvatettaa, ja sitten oli se ostoslistan sisältö, ja selaimessahan se näytti tämmöiseltä. Täällä oli ostoslista, näitä pystyttiin klikkailemaan yliviivatuksi ja takaisin näitä ostoslistan sisältöjä, ja tästä tätä nappia painamalla kasvattaa tätä laskuria. Ja teitte silloin tunnilla harjoituksenkin tämän laskurin toteuttamisesta itse. Ja sehän perustui tähän useState-hookiin, mikä saadaan tuolta React-kirjastosta importettua, ja sitten sitä käytetään tässä tällä tavalla. Ollaan täällä app-komponentissa. Niin siellä sitten useState, ja sitten toimitetaan sinne sen tilan alkuarvo, eli laskurin alkuarvo. Ja tämä useState palauttaa meille kaksi arvoa, tai kaksi muuttujaa sitten. Ja tämä ensimmäinen, mikä tässä nimetty nyt counter value, tämä on nyt sitten se tilan, sen hetkinen arvo. Ja sitten toinen on funktio, jolla sitä tilaa voidaan muuttaa. Eli aina kun halutaan sitä tilaa muuttaa, niin me käytetään tätä siihen muutokseen. Ja muistatteko vielä, miksi oli tärkeää käyttää tilaa muutokseen tämmöistä funktiota, mikä muuttaa sitä tilaa Reactin kautta, eikä voitu toimia sillä tavalla, että meillä olisi vaikkapa tämä ostoslistan sisältö tavallisessa taulukossa, tavallisessa muuttujassa. Ja sitten kun sitä muutetaan, niin se käyttöliittymä päivittyisi. Eli miksi oli tärkeää, että sovelluksen käyttöliittymässä näkyvä tieto on niin sanotusti Reactin tilassa, eikä vaan jossain yleisessä muuttujassa. Muistatteko vielä, mikä oli se periaate, miksi se tehtiin sillä tavalla? Eli se syy... päivitys se ruutu, jos kyllä. Se on vaan jossain muuttujassa. Kyllä, eli jos on jossain muuttujassa, kun sitä muuttujaa päivitetään, niin se käyttöliittymä ei päivity, eli React ei piirrä niitä komponentteja uudestaan. Mutta kun se on tällä tavalla tehty, eli käytetään tätä useState-koukkua, millä me on kerrottu nyt Reactille, että meillä on tämmöistä tietoa tässä sovelluksessa. Ja nyt sitten, kun tämä tieto muuttuu, kun käytetään tätä funktiota, millä se tieto muutetaan, kun se muuttuu, niin React piirtää sitten kaikki ne komponentit, mitkä tätä tietoa käyttää, niin se piirtää ne uusiksi. Eli se on se syy, minkä takia se pitää tehdä tuolla tavalla. Okei. No nyt sitten, kun aletaan tekemään niitä inputti-elementtikenttiä, niin ajatellaan, että me haluttaisiin tehdä vaikkapa tähän meidän hienoon ostoslista sovellukseen, vaikkapa sellainen, että meillä olisi tässä tämän napin alla ja ennen tätä ostoslistaa, niin olisi kentät, mistä voitaisiin lisää kirjoittaa siihen, että kuinka monta kappaletta ja mitä halutaan lisätä. Olisi nappi, jolla lisätä. Niin. Sehän tarkoittaa silloin sitä, että meillä olisi jotenkin tällä tavalla. Mä nyt lisään tähän
juurikomponenttiin suoraan tuota näitä juttuja. Eli meillä olisi täällä joku, tehdään vaikka näin, että kappalemäärä ja sitten input type ja voi laittaa tuohon, että number. Näin. Sitten kopioidaan tuosta tuo ja sitten kuvaus ja tuo input type text. Ja sitten jos joku tämmöinen rakenne, eli kaksi inputtikenttää näin, toinen kappalemäärä, toinen kuvaukset tekstille ja sitten nappi lisää. Ja se on sitten tämmöinen näin. Tähän tulisi, voisi laittaa vaikka 34 kappaletta banaaneja, josta kun painetaan, niin sitten se tieto siirtyisi tähän meidän ostoslistaan. Ja nyt, jotta tämä voitaisiin tehdä, niin mikä on ensimmäinen asia, mitä pitää pystyä tekemään, jos mietitte ohjelmointiteknisesti? Mitä pitää ensiksi pystyä tekemään? Jotta saadaan tästä tämä tieto, mitä tänne on kirjoitettu, niin siirtymään tänne listaan. Pitää tallentaa ne muuttujia. Kyllä, mutta ennen sitä pitää tietää, että mitä tallennetaan. Eli pitää pystyä lukemaan nämä arvot tästä kentistä. Ja siihen on nyt kaksi erilaista keinoa. Mä teen nyt sillä tavalla, että mä näytän tästä molemmat keinot, ja mä siirrän nyt tämän osan tätä käyttöliittymäkoodia nyt omaan React-komponenttiin. Ja kun tehdään React-komponentti, niin päätetään sille aluksen nimi. Mä teen täältä uuden kentän. Mulla on täällä jo pari input-komponenttia, no input controls. Mutta laitetaan tähän vaikka kuvaukseksi, että mitä tämä voisi olla? List addition inputs.js. Eli tämän niminen komponentti olisi. Käydään näitä snippettejä valmiina RFC-lyhenteellä. Mulla on täällä tämä asennettuna tämmöinen lisälaajennus, aiemminkin maininnut tämä. Eli RFC-lyhenteellä tuosta, niin se tekee suoraan tämä eteraika itse kirjoittamaan. Ja nyt mä siirrän sitten täältä, leikkaan tuon tätä appista ja siirrän kokonaan tänne. Tämä komponentti saa jatkossa hoidella tämä inputtihomman kokonaan. Ja täällä sitten voi ottaa se käyttöön, eli list addition inputs, ja täällä itse onkin tämmöinen tarjous, että tuosta kun valitaan tuo, niin se muistaakseni tekee sen importinkin tänne valmiiksi, niin kuin tekikin, eli tuossa säästää pikkusen kirjoituksella. Visual Studio Code osaa tuommoisen tarjota. Okei, eli nyt meillä on täällä tämä tuo osasto siirretty tänne omaan käyttöliittymään. Käyttöliittää se omaan React-komponenttiin. Ja nyt kun aletaan täällä sitten näitä lukemaan, niin me halutaan lukea se. Tässä tilanteessa me halutaan lukea näiden tiedot sillä hetkellä, kun tätä nappia painetaan. Ja nyt tässä on kaksi periaatteellista tapaa, niin kuin tässä maininnut jo, niin miten tämä voidaan hoitaa. Ja siinä puhutaan tämmöisistä kontrolloiduista komponenteista tai kontrolloimattomista komponenteista. Mä laitan tuohon chattiin teille linkin tuonne Reactin dokumentaatioon, joka näyttää tämmöiseltä. Täällä puhutaan näistä kontrolloiduista komponenteista. Ja kontrolloitu komponentti tarkoittaa sitä, että React määrää, mitä siinä komponentissa on, se sisältö. Ja silloin se voidaan tehdä niin, tai tehdäänkin niin, että me tähän komponenttiin nyt, se voi olla jossain muuallakin, mutta laitetaan tällä kertaa tähän komponenttiin, nyt luodaan tilatieto siitä, että mitä tässä inputtikentässä lukee ja mitä tässä inputtikentässä lukee. Eli me käytetään niitä samoja useState-hukkeja nyt seuraamaan sitä, että mitä noissa kentissä lukee. Ja jotta me voidaan määrätä se, että mitä siellä lukee, niin me käytetään täällä tämmöistä value
attribuuttia, ja tänne laitetaan nyt sitten tuota sen muuttujan arvo, mikä kertoo, että mitä tässä kentässä lukee nyt. Eli nyt sen kerrotaan, että tässä lukee tämän kuantityn osoittama tieto. Tätä kuantityöhän nyt ei vielä olemassa, eli luodaanpa se nyt tästä. Mä nyt importtaan täältä sen use state hookin täältä React-kirjastosta, ja otan sen käyttöön tässä. Eli se use state palauttaa meille kaksi arvoa. Se palauttaa meille ekana sen, että kertoo sen, että montako, tai mikä on sen tilan arvo, ja sitten se palauttaa sen funktion, jolla sitä tilan arvoa voidaan muuttaa. Eli ihan niin kuin tehtiin se laskurikin. Ja sitten käytetään tätä useState, ja tämä parameteri, mikä se annetaan, se kertoo se, että mikä on sen tilan alkuarvo. Okei, nyt mä oon laittanut tähän nyt, että mulla on täällä tämmöinen tila-arvo tässä komponentissa nimeltä quantity, ja sitä muutetaan tuolla set quantityllä, joka ei vielä käytössä. Mutta tämä tila-arvo on nyt käytössä tässä input-kentässä. Tämähän on nyt aivan normaali HTML-elementti tämä input-kenttä, ja nyt miten se on kytketty tähän Reactiin, on sillä tavalla, että me on sanottu, että tämän kentän value, eli sen kentän arvo, on nyt yhtä kuin tämän quantity-tilamuuttujan arvo. Ja nyt kun mä tehty tällä tavalla, laitetaan varmaan rinnakkain nämä jutut tänne. Niin nyt kun tällä tavalla on tämä asia kirjoitettu, niin nyt tämä on niin sanottu kontrolloitu komponentti. Kontrolloitu inputtikomponentti. Eli React määrää nyt sen, että mitä tässä lukee tässä inputtikentässä. Ja sen näkee nyt siitä, että mä en pysty tänne kirjoittamaan enää mitään. Eli tämä kappalemääräkenttä on nyt alustettu arvoon 0, eikä meillä ole olemassa koodia, millä tätä voisi muuttaa. Eli sen arvo on koko ajan 0, riippumatta siitä, mitä mä täällä nyt näppäimistöllä yritän sen kirjoittaa. Tai jos mä näistä nuolista nakuttelen, niin tuo arvo ei muutu. Toisin kuin tämä kuvauskenttä, sitä ei ole kytketty vielä mitenkään Reactiin. Se on pelkkää HTML, niin se totta kai toimii tässä selan ikkunassa, mutta meillä ei ole mitään keinoa lukea sen arvoa tässä Reactissa vielä. Eli nyt meillä on React-koodissa tieto siitä, että mikä on tämän inputin arvo. Se on tämä kuantityn osoittama arvo. No nyt sitten seuraavaksi tietenkin haluttaisiin, että sitä voitaisiin muuttaa. Ja jotta me voidaan muuttaa tätä kuantityn arvoa, niin meidän täytyy kutsua tätä set-kuantityä jossain vaiheessa. Ja se, milloin tätä set-kuantityä kutsutaan, niin on silloin, kun tätä kenttää muutetaan. Eli tähän kenttään, tai sillä kentällä on tarjolla sellainen niin sanottu on-change-tapahtumakutsu, jota me voin tässä käyttää. Eli laitetaan tätä on-change, ja silloin kun tuo on-change-tapahtuma aktivoituu, niin silloin meidän koodia kutsutaan. Eli me voidaan tähän kirjoittaa nyt sitten, että vaikkapa, että handle quantity, no se arvaakin handle quantity change. Eli nyt me sanotaan, että suorita tämä funktio silloin, kun tämän kentän arvoa muutetaan. Ja nyt pitää sittenkin toteuttaa tuommoinen funktio, sitä ei vielä olemassa. Eli mä tähän kirjoitan nyt sitten, että handle quantity change, ja se on nyt sitten funktio, käytetään tätä nuolifunktiosyntaksia. Ja laitetaan tähän nyt sitten ekana konsole-tulostus. Tulostetaan täältä jotain. Ja jotta nähdään tuo konsole-tulostus, niin mä otan täältä selaimesta sitten tämän debuggerin auki. Ja se on just virhe siitä tilanteesta, että me ei voi sitä muuttaa. No nyt sitten, kun mä täältä tänne jotakin kirjoitan, se kentän arvo ei vielä muutu, mutta täällä konsolin tulee nyt tuo muutettu teksti. Eli tämä funktio nyt aktivoituu, kun siihen kenttään yritetään jotain kirjoittaa. Okei, no nyt, että mitä sinne sitä kirjoitetaan? Se me saadaan tietää tämän onChange-eventin parametreista. Eli silloin, kun tämä onChange-eventti aktivoituu,
niin se kutsuu tätä funktiota. Ja kun se kutsuu tätä funktiota, niin se antaa myös parametritiedon. Ja siinä parametrissa tulee sitten se tieto siitä, että mitä sinne kirjoitettiin juuri nyt, sekä paljon paljon kaikkea muuta. Eli me tästä eventistä, mikä tulee sitä on-change eventistä, niin me siitä saadaan tieto siitä, että mitä sinne kirjoitettiin. Me voidaan laittaa se tähän konsoliin nyt. Mä vaihan sen tähän console-logi-tilalle. Me tätä eventistä voidaan käyttää semmoista kenttää kuin target ja value. Mistä mä tiedän, että siellä on tämmöinen target ja value? Mä tiedän sen siitä, koska täällä Reactin dokumentaatiossa kerrotaan niin, että näin se toimii. Eli nyt jos katsotaan, mä koitan tänne kirjoittaa jotain. Tää ottaa pelkkää numeroita vastaan. Mä tänne kirjoitan, niin aina se numero, mitä mä painan, niin se ilmentuu tänne konsoliin. No nyt sitten, tuosta tulee nämä, heti aina ykkönen miinus ykkönen selainan tässä. No niin, nyt sitten otetaan tämä käyttöön, tämä tieto, mitä me tänne konsoliin tulostetaan. Eli voidaan ottaa se käyttöön sillä tavalla, että me kutsutaan tätä set quantity. Ja kun me tällä muutetaan tämä quantityn arvo, niin se päivittyy tähän tässä value-arvossa, ja silloin myös käyttöliittymässä päivittyy täällä, että nyt se kappalemäärä kasvaa. Noin. Eli nyt mä painan tuosta isommaksi, niin nyt se kappalemäärä kasvaa ja pienenee. Ja nyt tämä kentän sisältö on nyt Reactin hallinnassa, eli meillä on se täällä tilassa, että mitä siinä lukee. Tämä toinen kenttä, tämä on vielä tavallinen HTML-kenttä. Tämän arvoa ei ole nyt tiedossa siellä Reactissa. Kun me halutaan se ottaa myös controlleruksi kentäksi, me voin tähän kirjoittaa, että uusi tämmöinen hukki tänne ja laitetaan se tähän sitten. Voitko se tyyppiä tekstistä, tuli väärin. Value on nyt sitten quantity. Ei quantity, se on tuo description. Tänne se ehdotti sitten, että haluat ehkä tämmöisen handle description changein. Joo. Samanlainen. Sitten se description ja event target value. Niin nyt sitten kun tähän kuvauskenttämäärät jotain kirjoittaa, niin nyt sen pystyy kirjoittamaan. Eli käyttöliittymä päivittyy ja se tieto sitä, mitä siellä lukee, niin se on täällä meillä Reactin näissä tilaa muuttuissa. No sitten, kun me haluttaisiin lähettää tämä tieto, että mitä näissä lukee, lähettää vaikka tänne appille, mikä nyt piirtää tämän list addition inputsin, niin me voitaisiin tänne sitten taas laittaa propsina funktio, jota tuolta voidaan kutsua silloin, kun käyttäjä painaa tätä lisänappia. Ja sen seurauksena tämä appi tekee sillä jotain. Eli tähän voitaisiin laittaa, että on vaikka add click. Ja tässä nyt ei vielä mitään toiminnallisuutta ole. Laitetaan siihen vaikka konsolitulostus. Ja sitten vaan kutsutaan tätä propsia täällä tämän napin painamisen seurauksena. Ja napillehän me voidaan laittaa, niin kuin kaikille muillekin komponenteille, voin käyttää sitä on-klikkiä. Ja nyt sitten se, että mikä ajetaan silloin, kun tämä on-klikki tapahtuu. Me halutaan ajaa nyt tämä add-click propsina annettu funktio. Tämä list addition inputs ei tiedä, että mitä tänne on annettu. Tämä komponentti vain tietää sen, että se aikoo tätä propsia kutsua silloin, kun sitä nappia painetaan, sitä lisänappia. Eli niinpä laitetaan tähän sitten, että props on, no mikä se oli nimi, on add click.
Näin. Oho. Nyt otan noita propsia jo määritelty. Ei sitä olekaan. Se propsit pitää tällä funktio määrityksessä sanoa, että otetaan tuollainen parametri kuin props. Ja nyt sitten, mä painan tuosta lisänapista, niin tulee tämä add click teksti. Ja tuota, se oli nyt sitten täällä toteutettu. Mutta nyt sitten olisi teille kysymys. Jos me halutaan nyt, ajatus on se, että kun tätä nappia painetaan, niin tämän add click tekstin sijasta me saataisiin tänne app-komponenttiin käytettäväksi tämän kentän arvo ja tämän kentän arvo, jotta me voitaisiin lisätä ne sitten tähän shopping list items -taulukkoon. Niin miten me voitaisiin saada tämän kentän arvo ja tämän kentän arvo tätä on add click propsia käyttämällä tänne app-komponenttiin? Onko ajatuksia, miten se voitaisiin saada se tieto, tuo kappalemäärä ja kuvaus tänne app-komponenttitasolle tuosta list addition inputsista. Eli list addition inputsin pitäisi pystyä kertomaan, että nyt halutaan lisätä x-kappaletta tätä asiaa listalle. Tai miten se sen voi kertoa tänne app-komponentille tai kenelle tahansa, joka tuota list addition inputsia käyttää. Se voi olla joku toinenkin komponentti, joka sitä käyttää. Sinne pitäisi laittaa parametrina funktio, joka on määritelty tuossa appissa. Joo, aivan. Ja se funktio pitää toimittaa tähän onAddClickiin sitten propsina. Eli me voitaisiin tehdä nyt sitten täällä nyt vaikkapa tämmöinen, että on ja sitten list addition. Ja tähän sitten, että kuinka monta parametri huantity, ja sitten mitä, description. Ja täällä voidaan sitten tulostaa väliaikaisesti. No, quantity ja description. Eli tämä on list addition pitäisi toimittaa tuonne on add clickin propsina arvoksi. Ja nyt se tarkoittaa sitä, että silloin kun tämä list addition inputs kutsuu tätä on add click funktiota, mikä on tässä tämän propsin arvona, niin sen täytyy toimittaa nyt sitten nämä parametrit tässä järjestyksessä. Eli täällä meillä oli näin sanottu, mutta meidän täytyy tätä nyt pikkusen muuttaa, koska meidän täytyy lukea täältä nämä tilatiedot. Niin tehdään tuohon vaikka uusi tämmöinen funktio ja sitten laitan tähän, että props on add click. Eli kutsutaan tätä funktiota ja nyt sitten laitetaan sinne tuo quantity ja description. Ja tämä tehtiin nyt tällä tavalla versus, mikä ehkä olisi saattanut tulla mieleen sitä aikaisemmasta. Eli olisi saattanut tulla ehkä mieleen tämmöinen. Miksi ei voida laittaa tähän tätä tällä tavalla tätä kutsua? Osaako joku sanoa? Eli jos laitan tähän rinnakkain nämä kaksi. Miten se menee? Eli onko se näin vai onko se näin? Pieni syntaksiero, mutta iso merkitysero. Mitä tarkoittaa tämä, mikä mulla tässä on nyt ylimaalattuna, vielä 21? Funktiokutsu. Kyllä. Eli se tarkoittaa sitä, että tähän on-klikkiin laitettaisiin se arvo, mitä tämä palauttaa. Eli se tarkoittaa sitä, että silloin kun tämä komponentti piirretään, niin tämä ajettaisiin heti, ja se mitä tämä palauttaa, tulisi tähän arvoksi.
joka ajettaisiin silloin sitten, kun sitä klikataan sitä napista. Kun taas tällä seuraavalla arvilla tähän onklikki laitetaan arvoksi, että suorita tämä funktio silloin, kun tätä nappia painetaan. Eli siinä on ero siinä tavallaan, että milloin, mitä tähän laitetaan tähän onklikkiin, ja se merkitysero on se, että käytännössä, että mitä ajetaan silloin, kun sitä klikataan. Ja nythän me ei voi laittaa tämän paluarvoa. Tämähän ei meille palauta mitään. Tämä on onAddClick. Tietenkin se voitaisiin tehdä, että se palauttaisi jotain, mutta sen toteutushan oli tämä. Tämä onAddClick. Siihen on laitettu onListAddition nyt arvoksi. Eli toisaalta tämä onListAddition-funktio on yhtä kuin tämä. Eli meidän ei kannata kutsua sitä onListAddition ja sillä hetkellä, kun tämä komponentti piirretään, vaan me halutaan, että se funktio kutsutaan sillä hetkellä, kun tätä nappia klikataan. Ja se on se tämän arvon ero. Eli tässä tulee se, että tosiaan, että pitää olla tietoinen siitä, että mitä nämä pienet syntakserot tarkoittaa, että kutsutaanko funktiota vai annetaanko se funktio tavallaan viittausarvo johonkin tämmöisen eventtikäsittelijän myöhempää käyttöä varten. Kun se kirjoitetaan näin, niin se tarkoittaa sitä, että viittaus tähän funktioon laitetaan tähän arvoksi, ja tämä funktio ajetaan silloin, kun tätä nappia painetaan. Ja nyt kun tämä tästä näin tehdään, sulla on tähän kappalemäärä 10, ja tähän, että testi, nyt kun painan lisää, niin meillä tulostuu tänne, että on list addition ja testi, ja se tulee tältä app.js:stä. Eli nyt on selvästi osoitettu se, että tänne app.js:ään on saatu se tieto kulkemaan. No nyt seuraava vaihe on sitten tästä käyttää näitä tietoja ja lisätä se sitten tähän listaan. Jos tehtäisiin semmoinen, niin osaako joku sanoa, että mitkä toimenpiteet me joudutaan tekemään, jos me halutaan lisätä nyt näiden kenttien sisältämä tieto tähän meidän listaan uudeksi lista elementiksi. Se meidän listahan oli täällä säilössä. Eli mitä meidän täytyy tehdä, jotta me voidaan tätä shopping list items -tilaa muuttujan arvoa muuttaa. Niin kuin aikaisemmassa, niin sellainen kopio, että kun tehdään sitä listasta ja sitä niin ruvetaan sitten muokkaamaan ja sitten lyödä se uudesta kopio, tai se kopio, kun se on muokattu, niin sitten se edellisen tilaan. Joo, kyllä. Eli se kopio tarkoittaa tästä tosiaan sitä, että pitää luoda uusi tämmöinen taulukko tästä. Ja me tehtiin se silloin täällä, silloin kun klikataan näitä vanhoja elementtejä, että saadaan tuo yliviivaus. Se tehtiin tässä, uusi ostoslista luomalla uusi taulukko, ja sen uuden taulukon arvoksi laitetaan sen vanhan taulukon arvot. Tämä sama juttu pitää tehdä nyt sitten myös tässä, kun tehdään tällä, kun halutaan lisätä tähän listaan uusi elementti. Eli mä tästä nyt kopioin sitten tuolta tämän, ja sitten tähän uuteen ostoslistaan. Mä voisin vaikka push-käskyllä, eli taulukon push-metodilla lisätä uuden elementin, tai mä voin myös tehdä sen näin, että mä pistän tuohon jatkoksi sen uuden elementin. Ja nythän se rakenne on sitten tämmöinen. Täällä on tämmöinen rakenne, mikä se täytyy laittaa. Eli tässä mä määritän uuden taulukon ja laitan sen taulukon sisällöksi kaikki ne samat, mitä tässä vanhassakin taulukossa oli, ja niiden jatkoksi tänne uusi elementti, jonka rakennan tämmöinen. Ja nyt sitten ID, tämä menee nyt taas vähän hankalaksi, mitä tähän laitetaan ID:ksi. Täällä meillä oli hardcodattuna nämä ID:t. Mä nyt teen sillain tyhmästi, mitä oikeasti ei voi käyttää, mutta mä nyt tässä sen käytän ennen kuin alkaa sitä UID:tä tähän nyt heti tuomaan. Niin mä laitan tuoksi uudeksi ID:ksi nyt vaan sen listan pituuden, eli
shopping list items length, eli kun siellä on, ennestään siellä on 3, niistä laitetaan tuohon, että +1, niin se on se id. Ja nyt sitten name kentän arvoksi, sitä ei enää hardcodata tätä leipää, vaan se on nyt tämä description. Ja quantity, sehän nyt tämä, mikä meillä tulee tänne, tämä quantity, tuo 5. Ja is checked, se on false, koska se on nyt uusi elementti, niin se ei ole suoraan tsekattuna. Ja sitten kun meillä on tässä tämä lista nyt rakennettu, niin nyt me voidaan kutsua tätä set shopping list items tilamuutosfunktiota ja toimittaa tämä meidän uusi ostoslistataulukko sinne. Ja nyt kokeillaan tästä, toimiiko 10 testi, niin se tulee sinne. Ja näitä voidaan nyt klikata niin kuin näitä kaikkia muitakin vanhoja. Eli tässä oli yksi keino ja ehkäpä se yleisin keino, että mitenkä tuota, tätä näitä inputtikenttiä käytetään, eli puhutaan niin sanotusti kontrolloidusta inputista, ja se tarkoitti sitä, että React päättää sen inputtikentän arvon, ja se on tässä hoidettu nyt tällä, eli kun me laitetaan tämä, että value on joku muuttujan arvo, niin silloin tämä inputtikentän arvo ei muutu ennen kuin tätä muuttujan arvoa muutetaan. Olisiko tähän mitään kysymyksiä? No, mulla olisi teille kysymys. Nyt jos ajatellaan, että me haluttaisiin, että olisi täällä alla olisi tämmöinen divi. Ja tässä divi sisällä, mitä siinä olisi, niin tässä olisi nyt sama sisältö. Eli logiikka on se, että tähän diviin tulisi sisällöksi aina se sama, mitä mä kirjoitan tänne kuvauskenttään. Sitä mukaan, kun mä kirjoitan, niin täällä alla pitäisi sama teksti tulla tänne näin. Tämmöinen tilanne saattaa joskus tulla, ei ehkä just tämmöinen samanlainen, mutta loogisesti sama tilanne, että sulla on tekstikenttä jossakin ja sun täytyy sitä tekstikentän sisältöä, sitä mukaan kun sitä kirjoitetaan tai muokataan, niin sun täytyy sitä käsitellä jossain toisessa paikassa kuin siinä sen komponentin sisällä. Niin mitä se tarkoittaisi nyt tämän sovelluksen kannalta, miten me voitaisiin se toteuttaa? Siihen pitää tuohon diviin niin pistää sellainen on-change niin funkkari, joka katsoo sitä description-kenttä. Joo, hyvä veikkaus, mutta on-change ei tässä voi käyttää. Se on-change on ainoastaan silloin, kun sen kentän sisältöä muutetaan, eli sen elementin sisältöä muutetaan. Ja nyt me ei voi tässä divissä sitä käyttää, kun ajatus on se, että tämän divin sisältö pitäisi muuttua yhtä matkaa sitä tahtia, kun sitä inputtikentän sisältöä muutetaan. Korjaa. No, entä jos sen pistää toisinpäin? No, eli mitenkä toisinpäin? Eli kun muutat sitä description-kenttä, niin siihen on change-funkkaria, joka muuttaa sitten tuota diviä. Meillä on täällä nyt tämä on change-funktio. Tämä on tämä kuvaus. Ja se on täällä käsitelty täällä list addition inputsissa. Eli under description, change. Ja täällä käytetään tätä set descriptionia ja se käytännössä tallettaa sen päivittyneen arvon tänne description tilaa muuttujaan. Eli miten me saataisiin nyt tänne sitten sen kentän arvo? Tässä nyt nousee kysymyksessä se, että mikä on oikea paikka tallentaa tuon description-kentän
sisältö, eli se tila-arvo. Eli missä se tila on sijoitettuna. Nyt meillä on se tila sijoitettuna täällä list addition inputs -komponentissa, mikä on tämän app-komponentin lapsikomponentti. Ja me tarvitaan sitä tila-arvoa tässä app-komponentissa. Me voitaisiin tarvita sitä vaikka täällä shopping list -kontentissa. Niin, jos se pitäisi olla siinä apin juuressa, tai apissa se tila. Kyllä, tämä on just se, mitä tässä hain. Eli meidän täytyy nostaa se tila täältä list addition inputsista ylöspäin sille tasolle, mistä me voidaan jakaa se tieto sitten alaspäin, kuka sen tarviikaan. Eli mä muutan tätä itse pikkusen, että se tilanne on vielä vähän selvempi. Jos tämä description-kentän sisältö ei tulisikaan tähän, vaan se tulisi tänne shopping list -kontentin sisälle, se pitäisi olla täällä näin. Eli tämä shopping list content -komponentti on nyt tämän app-komponentin lapsikomponentti. Ja täällä shopping list -kontentin sisällä pitäisi nyt saada tietää se kentän arvo, mitä kirjoitetaan täällä list addition inputsissa. Eli tähän on nyt se vastaus, minkä äsken sanoit. Eli meidän pitäisi nostaa se tila-arvo tänne app-tasolle, jotta me voidaan jakaa sitä tälle ja tälle komponentille. Eli meidän täytyy silloin tehdä niin, että tämä tarvittava tilatieto, mikä on tämä description, tätä ei säilytä enää täällä list addition inputsissa, eli leikataan se ja siirretään se tänne app-komponenttiin. Otetaan tuohon, eli se olisi täällä. Ja nyt sitten me tätä description -kentän arvoa, mehän tarvitaan sitä nyt sitten täällä list addition inputsissa, niin meidän pitää se tänne toimittaa propsin. Vaikkapa tämmöinen props, description field value. Ja se on nyt sitten yhtä kuin tuo description tilaa muuttuja. Ja tätä description field valueta meidän täytyy käyttää nyt tällä list addition inputsissa. Eli se oli täällä tämä kuvaus. Meillä oli täällä aiemmin tämä value description, joka viittasi silloin täällä olleeseen tilamuuttujan, mutta nyt se on hävitetty täältä ja nostettu yhtä tasa ylöspäin. Eli me joudutaan hakemaan se arvo tätä propsista. Eli se oli se props, ja se oli se description field value nimellä. Nyt meillä tulee tälle komponentille propsina se arvo, mikä tuossa kentässä pitäisi lukea. No, meidän täytyy vielä saada tälle komponentille propsina funktio, jota voidaan kutsua silloin, kun se kentän arvo muuttuu. Eli otetaanpa vähän eri rivellä näitä. Näin. Laitan, että on description change. Ja täällä sitten tehdään funktio, joka saa arvoksi sen description arvon. Ja sitten se kutsuu sitä set description -funktiota, joka meillä on täällä saatu sitten use stateista. Eli tämä set description saatiin täällä. Se on tässä. Eli me käytetään tätä set descriptionia muuttamaan tämä descriptionin arvo. Niin me toimitetaan se funktio tällä list addition inputsille, että kutsuppa tätä silloin, kun se muuttuu. Ja tämähän sitä kutsuu sen. Täältä me voidaan tämä poistaa. Tai okei, ei poista vielä. Se description arvo oli nyt sitten, tuolla on tuo on change. Mä jätän tuo vielä käyttöön tuohon, se on selkeämpi. Eli silloin se menee, että tämä ei mene näin, vaan sitten me käytetään sitä props on description change ja tänne sitten event target value. Näin. Eli nyt me on korjattu tai muutettu tämä list addition input sillä tavalla, että meillä on täällä tämä kuvaustekstikenttä, se on kontrolloitu kenttä, eli React päättää sen sisällön, sen me tiedetään tästä, ja se arvo meille tulee propseina, eli sitä ei tämä komponentti säily, ja aina kun se kentän arvo muuttuu, niin me kutsutaan tätä handle description changea,
mikä on tässä, mikä on käytännössä suora kutsu tähän on description changeen, mikä me saatiin tänne propsin. Ja on description change, se on määrätty täällä appissa, eli kun tähän tulee kutsu, niin se saa parametrikkisen kentän arvon, ja se käyttää täällä sitten sitä set description tilanpäivitysfunktiot. Ja silloin täällä taas tämä arvo päivittyy ja käyttöliittymä päivittyy. No niin, sitten me tarvittiin tämä description-kentän arvo myös tänne shopping list -kontenttiin. Sehän meillä oli se tavoite tässä. Eli laitetaan se tuonne sitten. Menee samalla propsi-nimellä. Tämä description oli nyt se tilamuuttajan nimi. Eli description field -value menee nyt sinne shopping list -kontentille ja tähän description kentän sisälle props description field -value. Näin, ja nyt jossakin vielä joku vika, se sanoo täällä, että list addition inputsissa on joku juttu, että vielä 22. No, se on tässä tämä. Otan lisää, niin sitten meistä tuota laiteta sinne vaan. Se on tuo. Tämäkin nyt menee vähän hassusti. Ei me täällä enää tarvittaisi. Riittäisikö me toimittaa sinne tämä quantity, koska tämähän tulee sieltä nyt ulkopuolelta. Siellä on nyt tiedossa tämän kentän arvo, mutta mennään nyt tällä tavalla. Okei. Eli nyt, kun mä alan tänne kirjoittamaan testi, niin näet, että tuohon alas päivittyy koko ajan se arvo. Eli se tieto kulkee nyt sieltä list addition inputs -komponentista sinne app -komponentille ja sitten sieltä sieltä menee sitten sinne taas se toiselle komponentille, se shopping list -kontentille, ja sen takia se tähän saadaan kaiutettua tämä sisältö sitten. Eli tämä nyt oli tämmöinen tosi keinotekoinen esimerkki, ei lainkaan semmoinen, mikä ehkä jossakin oikeassa sovelluksessa voisi olla just tämä tilanne, mutta tämmöinen vastaava looginen tilanne, että teillä on jotakin tietoa, mitä te ehkä käsittelette jossain lapsikomponentissa, ja sen käsittelyyn niitä muutoksia tarvitaan jossain muualla kuin siinä. Niin silloin te joudutte miettimään sen, että missä te säilytte sen tilatiedon, ja miten se tila välitetään kaikille, jotka sitä tarvii, ja miten ne tilamuutokset saa välitettyä taas sinne, missä sitä tilaa säilytetään. Okei. Pidetäänpä tässä vaiheessa 15 minuutin tauko ja jatketaan tasan kello 6. Niin. Nyt sitten olisikin teille tässä tämmöinen tehtävä, yksinkertainen sovellus. Eli aloita uusi projekti Create React-appille ja sitten pitäisi tehdä tämmöinen sovellus, niin kuin tässä vasemmalla näkyy tämä karkea käyttöliittymäsuunnitelma, eli siinä on tällä vasemmalla ylhäällä pitäisi olla tekstikenttä, ja sen oikealla puolella tai jossain kohdassa sovellusta, ei tarvitse just tässä oikealla puolella, mutta kuitenkin pitäisi olla sen tekstikentän lähellä nappi, mistä painettaessa tuohon tekstikenttään kirjoitettu teksti ilmaantuu tähän alle tämmöiseen listamaiseen näkymään. Eli aina kun painaa napista, niin listaan pitäisi tuohon tulla uusi pätkä sitä, mitä tähän on kirjoitettu. Eli tällä sovelluksella pääset harjoittelemaan tämän tekstikenttien käsittelyä ja tilahallintaa ja vielä nappien käsittelyä. Jos nyt tähän otetaan aikaa puolisen tuntia, niin mitä arvelet, että onko se sopiva vai otetaanko lyhyempi aika, parikymmentä minuuttia? Onko siihen näkemystä? Puoli tuntia varmaan ihan ok. Joo, sovitaan, että puoli tuntia. Niin. Mä oon tässä koneella pian itse mikrofonia näyttää kiinni, mutta jos tulee jotakin kysyttävää, niin huikatkaa vaan sieltä, niin katsotaan sitten yhdessä. Eli puolen tunnin harjoitus ruudulla näkyvän käyttöliittymäsuunnitelman mukaan, ja mä laitan tämän ruutujaon nyt pauselle. Niin se toivon mukaan näkyy teille sitten myös kuitenkin tuo sisältö vielä.
Niin, puolen tunnin harjoitusaika on ohi. Miten sujuu? Saatteko tehtyä tämmöisen pienen sovelluksen? Vähän matkaa, mutta sitten jää vähän jumiin. Joo, mihin kohtaan sulla jää jumiin? No, tää en kompailla, tää, no, tällä hetkellä mulla on aika paljon muutenkin määrittelyvirheitä, mutta mä vähän niin kuin koitin seurata aikaisempaa esimerkkiä. Mulla on nyt sitten, ei välttämättä ihan liikaa järkeä tässä ollut mukana. Eikö sillä, että jos haluat laittaa ruutujaon päälle, niin voidaan siinä sun koneella tehdä se loppuun, vai haluatteko tämän sen tässä samalla koneella? Esimerkkiratkaisu. Voin mä laittaa. Joo, no mä palataan tuon oman jaan pois tästä. Niin laita sä sitä sun koneelta, niin katsotaan se sinne kuntoon, ja muut voi katsoa sitä samalla sitten, että mitenkä se mennään. Mä lähdin nyt niin kuin lähestyä sitä, että mä koitin katsoa tuosta aikaisemmasta hommasta näitä relevantteja funktioita ja koodikohtia ja yksinkertaistaa niitä ja lisätä tänne, mutta Joo, okei, tuolla on selvä, tuommoinen inputs tuossa, onko tuo Rille 19, niin onko tämä nyt se, joo, eli se piirtää tuon tekstikentän ja sitten sen. Joo, se olisi se idea, että se ottaa sen niin kuin, tekstin joo vastaan ja sitten. Joo, mä itse lähtisin tekemään tämmöistä siitä, että olisi ekana se, missä esitetään ne tekstirimpsut. Ja sitten jollakin hardcore-tulla sisällöllä sitten laittaisi sen eka toimintaan ja sen jälkeen sitten muuttaisi sillä, että sitten siihen voidaan lisätä niitä tekstirimpsuja. Niin. Jos mennään sillä logiikalla, niin sulla on tuolla tuo rivillä 8 on tuossa tuo textline collection, nyt tuo tilamuuttuja. Ja sä oot siihen laittanut, että use state, ja sä oot alustanut sen niin tyhjäksi merkkijonoksi. Niin nyt kun ajatus tuommoinen, että sulla tulisi tavallaan lista noita merkkijonoja, niin mullakin oli siinä tehtävä annossa ohjana, että se kannattaa olla taulukko. Niin jos muutat sen sitä use state kutsusta, kun sulla on siinä rivillä 8 se tyhjä merkki on, laitapa se taulukoksi, eli hakaa sulut siihen, ja sinne sisälle laita muutama elementti, sitten vaikka jotakin tekstiä, vaikka hello, pilkku ja sitten world. Ihan jotakin vaan. Joo, noin. No niin, sitten jos otat vaikka sen, siellä on jossakin virheitä, inputs is not defined, okei, otetaanpa se eka kuntoon, korjataan nuo virheet. Eli sulla on tuossa arvilla 19 tuo inputtikomponentti otettu tai määritelty, että sitä käytetään. Niin sun täytyy importata se nyt siellä sitten tiedoston alussa. Eli sulla on nyt rivillä 2, niin se on väärin tehty se importtaaminen. Tuo rivi 1 importtaaminen, se toimii tuolle CSS-tiedostolle, mutta ei tämmöiselle JavaScript-komponentille. Eli sun täytyy kirjoittaa siihen rivillä 2, että import, sitten se komponentin nimi, eli inputs, se millä se tunnetaan tässä tiedostossa, ja sitten from, joo, ja sitten merkkijonona sitten se, että mistä se löytyy tämä, ja se tarjoaa sitä siinä. No, eli tuo on nyt oikea tapa määritellä se. Siinä ei tarvita sitä .js, se voi olla siellä se .js, mutta ei tarvitse, se toimii ilmankin. Okei, no sulla sitten siellä on toinen virhe, tuolla inputsissa on vielä handed exchange is not defined, käympä se tekemässä siinä. Sulla on tuolla tuo on change, rivillä 6, niin ota koko sen on-change vielä pois siitä, niin päästään sitä virheilmoituksesta eroon. Katsotaanpa joko se. Okei, ja käytetään nyt katsoa sitä siellä app-puolella sitä app.js:stä, niin laitetaan sinne, että se piirtää sen sun tekstitaulukon sisällön, eli tuo textline collectionin. Niin, nyt kun sulla on tuolla nuo 2, tuo hei ja moi tuonne alustettu, niin voitaisiin tehdä sillä, että se piirtää tuon hei ja moi, eli tuo alkuarvot piirretään siihen sovelluksen käyttöliittymään. Eli jos sulla on tuolla rivillä 21 päättyy tuo inputsin käyttö,
ja otapa sen jälkeen siihen uusi rivivaihto. Ja sitten tuota, nyt tässä olisi ajatus sitten, että sä nyt sitten tuota, piirtäisit tuon Textline Collection taulukon sisällön tähän, tuota, käyttöliittymään. Mutta ennen kuin sä voit sen tehdä, niin sun täytyisi miettiä, että millä tavalla sä esität sen. Mä ehdotan, että teet sillä, että sulla yksi rivi esitetään sillä tavalla, että sulla on divi-elementti, jonka sisällä on se teksti. Eli jos kokeilet sitä ihan hardcore-avalla siihen yhden diviin ja pistät siihen vaikka joku, että terve tekstiksi. Eli sehän ei mene tuolla tavalla, vaan se, otapa se terve sitä vielä pois. Tuo on tavallaan niin kuin attribuutiksi, eli se tulee sen, sulla on divin aloitustäki ja lopetustäki. Eli ja noin, ja niiden täkien väliin tulee sitten se teksti. Noin. Ja nyt jos tallennat, ja käyt katsoa selaimesta, niin se pitäisi näkyä se terve siellä. Tässä on, tota, onko sulla jaossa pelkkä tuo Visual Studio Code, ei näy se selain ollenkaan. Joo, mä voin jakaa tota enemmänkin tuosta. Ootas, mä otan tuon pois ja laitan uudestaan. Joo. Joo. Sitten vaikka tuohon noin. Ei, siellä, nyt näkyy terve siellä. Eli nyt sä tiedät, että millä tavalla sä haluat sen, ne rimpsujen näkymään siinä sitten. Eli joo, nyt seuraava vaihe on sitten tuo sun hardcoreattu terve muuttaa sillä tavalla, että se tulisi tuota, sen sun taulukon sisällön perusteella siihen. Eli jos menet sinne Visual Studio Codeen puolelle, niin katsotaan se, miten se menisi. Eli nyt ajatus olisi se, että jokaisesta taulukon elementistä, mitä sulla tuossa Textline Collectionissa on, niin niistä muodostetaan tuommoinen divi-elementti, kuten sulla nyt on tuo terve tuossa. Joo. Eli se olisi ajatus. Eli nyt pitäisi tehdä sillä, että no sun taulukon elementit hei ja moi muutetaan tuommoiseksi divi-elementiksi, jossa on div, hei, div, moi. Niin muistatko, mikä oli hyvä keino muuttaa taulukon elementti tai taulukko toiselleksi taulukoksi, jossa on tuota, se sisältö muutettu eri muotoa? Siinä oli semmoinen hyvä metodi siinä taulukossa kuin map. Ah, joo. Joo, eli otapasin riville 22 rivinvaihto, otetaan sen jälkeen, pidetään se terve vielä siinä sulla näkyvillä. Ja sitten nyt kun kirjoitetaan taas JavaScriptia tähän JSX-sekkaan, eli tämä JSX-alue on nyt tämä, mikä sulla on tässä tämä return-lauseke, riville 17, riville 25. Ja aina kun sä laitat JavaScriptia tuonne JSX-sekkaan, niin se pitää olla niiden aaltosulukujen sisällä. Noin. Ja tuota, nyt sitten tuo Textline Collection, niin se mäpätään nyt eri muotoon. Joo, just noin. Ja map on nyt metodikutsu, eli perus, joo, noin. Ja nyt sun pitää tähän kirjoittaa se callback-funktio, eli se funktio, mitä tuo map kutsuu jokaiselle Textline Collectionin elementille. Ja tuota, se funktio ottaa nyt yhden parametrin, joka on nyt se elementti siitä Textline Collectionista. Eli sä voit kirjoittaa siihen vaikkapa, että text, tunnetaan se elementti nimellä text, sitten nuoli, eli se on yhtä sun ja nuoli. Ja sitten nyt tähän kirjoitetaan sitten se, että mitä tämä sun callback-funktio palauttaa tuota, tästä funktiosta ulos. Kun käytetään tätä nuolifunktiota, niin meidän ei tarvitse kirjoittaa sitä return statementtia, eli return-sanaa, koska me tehdään tämmöinen yhden rivin nuolifunktio. Niin sä voit tähän kirjoittaa nyt, että samalla tavalla, kun sulla on tuossa tuo div, terve ja sulku div, niin pistä siihen, että div ja sitten aaltosuluku, text ja sitten sulku div. Noin. Eli nyt sulla on tuossa funktio, joka ottaa yhden parametrin. Se parametri tunnetaan tuolla text-nimellä. Ja se palauttaa tuommoisen elementin sen funktion ulos. Ja tuon seurauksena tuohon riville syntyy taulukko, jonka kaikki elementit on tuon näköisiä. Ja nyt jos käyt katsoa sieltä, niin se on hei ja moi. Okei. Eli nyt kun ollaan päästy tähän vaiheeseen, niin nyt on sitten minusta loogista se, että alkaa sitten miettimään sitä, että no miten me lisätään tuohon Textline Collectioniin nyt niitä elementtejä, mitä sä kirjoitat sinne tekstikenttään. Joo. Ja tuota, sulla on tuossa tuo inputs-komponentti, niin sulla on siellä onAddClick, onTextAddition-funktio. Joo.
ja new text line. Joo, eli tässä ei oikeastaan tarvita. Niin, idea, että se tallentaa sen uuden. Joo. Rimpsun. Se riittää, jos sulla on tuo on add click, koska siis ajatus olisi se, että sitten kun sitä kutsutaan, niin sä saat siitä parametrina siihen funktioon sen, mitä sinne on kirjoitettu. Niin sä et tarvi sitä, tuossa on vielä 20, kun on tuo new text line. Niin sitä ei tarvita sinä ollenkaan. Se yksi funktio riittää tälle inputille propsiksi, eli koko serviin 20 voit ottaa pois. Noin. Ja nyt sitten sulla on tuossa tuo onText addition, joka on tuossa vielä 9 määritetty. Niin nyt sitten se, mitä sä oot tuolla alkanut tekemäänkin jo tuolla new text lineissa, tuolla rivillä 14, niin otapa se rivi 14 kommentointi pois. Ja nyt tässä on jos ajatus se, että siitä tehdään uusi taulukko, niin kuin sä oot tehnytkin text line collection ja text line. Joo, tää on ihan oikein. Ja sitten vaan kutsut sulla on tuo text line collection tilatieto, ja sitä muutetaan tuolla set text line collection -funktio kutsulla, eli sillä hookilla. Niin otapa servi 14 jälkeen vielä kutsu set text line collectionia, ja toimita parametriksi tuo sun new text line, mikä sulla on siinä servillä 14. Noin. Ja sitten pitää vaan katsoa, että siellä inputsissa käytetään on add clickia oikein. Jos käyt siellä inputsin sisällä, sulla on propsi on add clicki, niin sulla on tuossa rivillä 7. Niin tässä mulla meni vähän ajatus sekaisin, että nämä voi olla vähän miten sattuu täällä, kun mä lisäsin ja poistin noita rivejä. Mutta... Joo, no tässä voitaisiin tehdä nyt sillä, että sulla on tuossa tuo inputtikenttä, jonka tekstiä me halutaan, niin jos teet tänne nyt yhden semmoisen tilatiedon, mikä ylläpitää sitä, että mitä sinne on kirjoitettu. Siihen justiinsa. Eli käytä sitä useState ja siihen voit sitten sen kutsun. Muistatko, miten se meni? Sulla oli tuolla App.js yhden kerran olet käyttänyt sitä ja voit käydä katsomassa mallia sieltä, miten sitä useStateä käytettiin. Ja vielä 8. Kopioi vaikka siitä, siinähän se on toiminnassa. Noin, ja sitten vaan alkuarvo, niin sehän ei ole taulukko, vaan se on merkkijono, ja muutat sitä nimet järkeviksi. Joku nimi vaan keksit sille, mikä se voisi olla. Oi. Set as just. Niin. Ja sitten alkuarvo siitä, niin ota siitä se hakasolut, eli se taulukko vekee kokonaan, eli se on pelkkä merkkijono, tyhjä merkkijono se alkuarvo sille kentälle. Joo. Okei. No sitten vielä pitää muuttaa. Nyt sitten siihen teksti, rivillä 7, sulla on tuo input-elementti, niin nyt tarvitaan se onChange sinne. Ja aina se valuekin, by the way, mikä sulla siinä on se value-lukke, että value on props text field value, niin se valuehan on nyt tuo asdust. Joo. Eli se määrittää sen, että ei kun korjaan, että valuen arvo on, laita value on asdust. Eli se value on se attribuutin nimi, mikä kertoo, että mikä tämän arvo on, ja sen arvo on nyt yhtä kuin tuo asdustin arvo. Ja sitten laita sinne sen aaltosolun ulkopuolelle se on change. Mitä tehdään silloin, kun tämä kenttä muuttuu, niin siihen sitten on jo taas aaltosolut. Noin, ja sitten sä voisit tähän nyt kirjoittaa sitten yhden semmoisen nuolifunktion. Joo. Nuolifunktion laita siihen, eli aalto, tavalliset sulut ja nuoli. Noin, ja siihen sitten sulkojen väliin, kun otetaan ne parametrit, niin sinne tulee nyt se eventti siitä onChangesta, eli se react, tai selain kutsuu sitä käytännössä. Ja sitten sä sieltä nullifunktiossa laita siihen, että set as dust, eli kutsu sitä set as dustia, ja sitten sun pitää laittaa siellä taas, että se on se kutsu, eli ne tavalliset aaltosolut, ja sinne arvoksi laitetaan nyt sitten, se oli event,
miten se meni, event.target.value. Eli sieltä löytyy nyt se, mitä siellä oli. Ja sitten, no nyt se, sitä luetaan sieltä, se menee tuonne tilatietoon, ja sulla on tuossa vielä 8 tuo nappi, on click. Ja nyt sitten sulla on tuossa tuo props.on add click, niin sinnehän sun täytyy toimittaa tuo tekstikentän sisältö. Ja sehän nyt tuo asdust. Okei, mitäs täällä sanotaan? Joku virhe. React hook is called. Ah joo, tuossa lukee, että React component must start with uppercase letter, eli sulla ei voi olla komponentin nimi handle inputs, rivillä 3. Eli se täytyy muuta se vaan inputs, ja se kannattaa olla aina sama nimi kuin mikä se tiedoston nimi. Noin. Nyt toimii. Nyt jos käyt katsoa selaimesta, niin pitäisi toimia koko homma. Kirjoitat jotakin tekstikenttää ja painat lisää. Noin. Moi moi. Sinnehän ne tulee. Kaunista. Joo, eli tämmöinen se oli se harjoitus. Eli tässä on monta näitä tavallaan liikkuvia osia, sitten kun ne pitää vaan leipoa toimimaan yhteen. Eli se tilasäilytys, propsien käyttö ja sitten vielä tuo, että miten tota piirretään tämmöinen taulukko tuohon käyttöön liittymään. Oliko muilla jotenkin samankaltaisia ratkaisuja tähän? Saitteko tuosta sen jeesin, jos oma jäi kesken? Joo. No niin, hyvä. Meillä olisi tässä vielä 10 minsaa aikaa tuota. Pitäisiköhän meidän katsoa vielä tämä toinen tapa, mistä puhuin silloin, eli se, meillä oli aikaisemmin niitä kontrolloitua komponentteja. No tässä nyt tässä näytöllä näkyy, mä en tätä nyt enää kirjoita tähän. Tässä näkyy nyt esimerkki siitä, että minkälainen on tämmöinen uncontrolled inputti ratkaisu. Eli tässä kontrolloidussa inputtiratkaisussa, mikä me nyt äsken tehtiin, niin siinähän avaintekijä on se, että React hallitsee niiden kenttien sisältöjä. Eli se on laitettu se value-attribuutti, ja se on sitten yhtä kuin joku React-muuttujan, tilamuuttujan arvo. Ja sitten meidän täytyy sitä onChangea seurata aina. Että on se onChange-eventti, aina kun jotakin kirjoitetaan, niin päivitetään sitä value-kenttään sidottua tilamuuttujaa. Sehän on se nyt se controlled komponentti. No sitten on näitä uncontrolled komponentteja tai inputteja. Tässä on esimerkki semmoisesta. Tässä meillä on taas täällä tämä description-kenttä ja quantity-kenttä ja sitten on tämmöinen nappi-button, jolla pystyy lisäämään siihen listaan. Ja tämä eroaa nyt sitä kontrolloidusta inputista, niin kuin näette tässä. Täällä ei ole, ei ole siihen value kenttään laitettu mitään Reactin tilamuuttuja, eikä sitä onChange. Ja tässä komponentissa, mikä mulla on täällä tämä input controls uncontrolled, niin kuin huomaatte, niin täällä ei ole käytössä sitä useStateä lainkaan. Eli tässä ei ole kytkettynä kenttien arvoja, eli muutoksia näihin Reactin tilamuuttujiin, eikä noihin Reacti-eventteihin. Sen sijaan, mitä tässä on tehty, niin nämä inputtikentät on kääritty tämmöiseen HTML-form-elementtiin. Ja tämä form-elementti, niin sehän on vakioelementti HTML:ssä. Ja sen toiminta ihan selaimessa, jos käytetään pelkkää HTML, on sellainen, että jos on tämmöinen pätkä HTML, minkä selain renderoi, niin se piirtää nämä inputtikentät. Niin tällä tavalla piirtää, ja sitten se piirtää tämmöisen napin. Ja sitten se toimii niin, että sitten kun tätä napista painetaan, niin tämä form-elementti niin kerää kaikki inputtikentät, mitä se sisällä on. Se kerää ne kentät, niiden arvot, yhdenlaiseksi tietorakenteeksi, ja lähettää ne sitten joko post- tai get-metodilla sinne palvelimelle, mistä se HTML-sivu on alun perin ladattu.
siihen voi myös määrittää jonkun muun osoitteen, mihin se lähetetään. Eli tämmöinen on selaimen vakiotoiminto ilman mitään reaktiota, ilman mitään javascriptia. No nyt kun käytetään reaktiota tämmöisiä uncontrolled inputteja, niin se mitä me tehdään on se, että me tähän form-elementtiin me kytkeydytään siihen lomakkeen, eli tämän form-elementin, joka on siis lomake-elementti, tämän lomake-elementin siihen lähetyksen tapahtuman, eli siihen on-submit-eventtiin. Ihan samalla niin kuin meillä aikaisemmin oli niitä on-change-eventtejä, niin on tämmöinen on-submit-eventti, joka aktivoituu silloin, kun se lomake lähetetään, eli kun käyttäjä painaa tätä nappia tästä lomakkeesta. Ja nyt mitä tässä tehdään, niin on laitettu sitten funktio, joka ajetaan silloin, kun se on-submit-event tapahtuu. Ja täällä tuota on-submit-funktiossa sitten, tämä nimi totta kai voi olla mitä vaan, vaikkapa se astast, niin täällä sitten ekana mitä tehdään, niin estetään se selaimen normaali käytös, mistä juuri äsken kerroin. Eli se estetään. Eli tämä on-submit-funktio, mitä kutsutaan tämän eventin seurauksena, niin tämä saa yhden parametrin, tämä eventti nimellä. Ja sinne tulee taas olio, ihan samalla niin kuin meillä oli äsken, niin se on changesissakin. Tiedot sitä tapahtumasta. No siellä on tämmöinen metodi tarjolla kuin prevent default, ja tämä nyt estää sen lomake-elementin normaali käsittely. No nyt sitten, aikaisemmin me oltiin kiinnostuneita siitä, että miten me saadaan luettua niitä kenttien sisältämä tieto. Tässä uncontrolled komponenttihommassa tai kenttähommassa, niin se kenttien sisältämä tieto saadaan luettua tältä eventistä, mikä tulee tälle on-submitille. Siellä on sitten event.target, ja siellä on sitten tämmöisiä kenttejä kuin description. Ja tämä kenttä nyt vastaa kussakin input-elementissä olevaa name-attribuuttia. Eli jos mä haluan lukea tämän description-kentän arvon, niin mun on laitettava tähän kenttään name-attribuutiksi tämä description. Silloin mä voin tätä vastaavalla kenttätunnuksella tältä targetista hakea, eli target.description.value. Jos mä haluaisin lukea tämän arvon, mä voin lukea sieltä event.target.quantity.value. Jos mulla olisi täällä astad, niin sitten mä lukisin sen event.target.astad. Näin. Eli tämä on nyt se uncontrolled komponentti tai inputtikomponentti tekniikka, mikä on hieman erilainen kuin se kontrolloitu. Se, että kumpaa kannattaa käyttää, se riippuu aivan siitä, että mitä te haluatte tehdä. Jos teille riittää se, että saatte ne lomakekenttien, eli näitä inputtikenttien tiedot sillä hetkellä, kun jotakin nappia painetaan, silloin tämä on ihan ok. Mutta jos teillä on sellainen tilanne, että teidän täytyy joka napin painallus tai joka kentän muutos täytyy jotenkin prosessoida, vaikkapa jotenkin validoida tai pitää saada jossakin muualla näkymään, niin silloin tämä uncontrolled homma ei toimi. Silloin täytyy tehdä se, mikä me tehtiin aikaisemmin, eli on niitä kontrolloita komponentteja. No niin, tässäpä on sitten tämän päivän sisältö. Taas toivon mukaan opittiin jotakin uutta. Kysyn vielä, että onko kellään mitään kysyttävää tästä. Yleensähän ei ole, mutta jos on, niin saa kysyä. Saa kysyä totta kai myöhemminkin. Jos ei ole, niin ei muuta kuin kiitoksia osallistumisesta ja jatketaan taas sitten, milloin se olikaan. Oliko se keskiviikkona vai torstaina? Katsotaanpa vielä. Keskiviikkona kello 5. No niin. Moi.